Ensimmäinen kausi Ilves Plussan selostusten osalta oli tosi opettavainen. Opittiin paljon, että minkälaisia haasteita se voi pitää sisällään. Ja nyt on hyvä aika lähteä kehittämään uutta kautta kohti. Pystytään kehittämään äänenlaantua paremmaksi. Ja totta kai sisältö on aina tärkeä, niin yritetään myöskin, että se sisältö paranisi ja pystytään tuomaan pelaajat vielä lähemmäksi kannattajia. No varmasti isoin muutos tulevalle kaudelle on se, että Ilves Livet jätetään jokaisen kotipelin osalta pois. Mutta sen tilalle tulee Game of the Month, eli kuukausittain tiettyihin peleihin valittu erikoislähetys. Ja Game of the Monthissa paneudutaan joukkueeseen vielä tarkemmin. Siellä on enemmän vieraita ja siellä on useampi asiantuntija aina paikalla. Ja silloin pystytään menemään hieman myöskin pintaa syvemmälle jälleen asioissa. Ja Game of the Monthin pelit on valittu hyvin tarkkaan. Niihin myös liittyy joku teema hyvin vahvasti. No varmasti kun ottelulähetyksestä puhutaan, niin selostuksen rooli on todella tärkeä. Ja on hienoa, että Mikko Aaltonen jatkaa meillä selostajana. Hänellä lähtee 9. kausi liikkeelle. Hän todellakin on keltavihreä ääni ja osaa tulkita ottelut hienosti. Petäys on Juuso, tulee meille studioisännäksi. Nuori, lupaava radiojuontaja. Hienoa, että saatiin hänet tähän mukaan. Ja 1,5 tunnin ennakot, kun on jatkossa Nokia-arenan aulassa, niin hän pystyy varmasti myöskin lisäarvoa tuomaan lähetyksiin. Kahila Mia jatkaa myöskin meillä enimmäkseen toimittajan roolissa, mutta myöskin varmasti häntä myös studioissa kuullaan. Mulla lähtee 9. kausi selostajana liikkeelle Ilveksen kanssa. 1 kausi oli välissä silloin vuosia sitten ja nyt sitten 9. kausi liikkeelle. Tosi hyvät tunnelmat kauden alla. Viime kaudesta jäi nälkää tietysti urheilulliselta puolelta varmaan joukkueelle, mutta jäi myös selostajalle. Ensimmäinen kausi Ilves Plussan kanssa oli tosi hyvä. Mulle tosi mielekäs muutos, koska mä oon aina ajatellut niin näiden 8 edellisenkin kauden aikana, että mä teen tätä työtä nimenomaan Ilves-perheelle. Ja nyt mä pääsin tekemään Ilves-ihmisten kanssa Ilves-perheelle lähempää joukkuetta, vähän niin kuin Ilveksen sisältä tätä työtä. Mä tykkäsin tosi paljon tosta ekasta kaudesta ja nyt kun päästään tää kausi aloittaa, niin mä oon tosi innoissani tästä. No jos mietitään meidän asiantuntijakolmikkoa, niin siinä on tosi hieno kattaus. Meillä on esimerkiksi entinen Ilves-kapteeni Laakson Tapsa. Hän tietää paljon johtajuudesta, hän tietää paljon siitä, että millaista se kapteenina olo on ja on kokemusta myös useista seuroista. No tuntuu kyllä tosi hyvältä olla täällä ja yhden pelin viime vuonna kävin täällä vähän kokeilemassa ja jäi tosi hyvä fiilis. Siitä oli kiva olla tässä mukana tässä niin kuin boomissa näissä puitteissa ja päästä niin kuin nyt vielä tuohon tiukemmin kiinni. Et tuntuu, että se on nyt semmoinen mukava rooli, minkä tässä jääkiekossa pystyy ja haluaa ottaa. En halua siitä luopua kokonaan, niin tämä tuntui ainakin viime vuonna tosi kivalta. Sitten jos mietitään esimerkiksi Myttysen Matiasta Mydeä, hän on pelannut paljon ulkomailla ja hän myös ymmärtää paljon urheilusta muuten nykyisen oman ammattinsa kautta ja pystyy tuomaan paljon laajemmin sit näkökulmia. Ja tosi hyvältä tuntuu olla mukana Ilves Plus-jengissä ja se viime kausi, kun kävin pyörähtään tässä, niin huomasin, että pieni veto takas tänne hallille oli ja kiva päästä nyt tosiaan niin seuraan tästä läheltä tätä Ilveksen tarinaa ja tuomaan oma mausteensa siihen mukaan itse myös. Haluan tuoda mukanani tuohon asiantuntijatiimiin, niin tietysti paljon semmoisia yksityiskohtia ja näkemyksiä ja sitä omaa pelaajauraa hyödyntäen niin kuin insightia vähän sitten sieltä, että mitä siellä vaihtopenkillä ja kentällä ja puukopissa tapahtuu. Ja itseä tietysti kiinnostaa tosi paljon semmoinen yksilöllisyys, niin aion paljon siihen niin kuin takertua tuossa ja hakea vähän niitä yksilöllisiä eroja tuolta joukkueen sisältä. Lisäksi mietitään Vällyä, niin Vällyhän on kulttipelaaja Ilveksessä. Pystyy tuomaan myös sieltä alempien ketjujen roolista kokemusta, että millä tavalla asiat tapahtuu, millä tavalla roolitukset ja muut toimii. Joten meillä on hyvä, erinomainen asiantuntijakolmikko. Aivan loistavat fiilikset, että mielenkiinnolla ja innolla odotan, että mitä tuleman pitää. No ei ainakaan vähennä mun odotusta, että toi kolmikko tähän tulee mukaan. Mä oon näiden kaikkien pelejä saanut selostaakin aikanaan, saanut haastatella niitä silloin peliurien aikana, tunneherroja jo jonkun verran entuudestaan. He on tosi erilaisia keskenään, tosi mukavia tyyppejä, kaikki sanavalmiita, ymmärtää tästä lajista. Mä otan tosi innolla sitä, että pääsee näiden kundien kanssa tekemään Ilves Plussaan ottelulähetyksiä. Omaa näkemystä pelistä ja ehkä sitä vähän omaa kokemusta, mitä joskus tuossa
vuosia sitten on itse kokenut tuolla kaukalossa, niin yritän tuoda sitä näkökulmaa sinne kanssa. No kyllä mä koitan tuoda semmoista vähän syvällisempää ajattelua välisen niin kuin pelaajan ajatuksista ja millaisten asioiden kanssa se painii sen pitkän kauden aikaa. En välttämättä ehkä sitten jokaiseen viivelähtöön, oliko se pelaaja hiukan aikaisin vai liian myöhään, vaan ehkä semmoista, niin kuin, mitä se niin kuin on ja mitä se pelin sisällä tapahtuu. Se on pitkä se 60 minuuttia ja se on pitkä se 60 pelin runkosarja, niin ehkä vähän niin kuin semmoista silmää koitan tuoda. Mun näkemys siitä suorituskyvystä ja menestymisestä on vahvasti sellainen, että siellä on niin kuin ihminen aina sen urheilijan takana ja silloin meidän pitää osata niin kuin katsoa sitä vähän laajemmasta näkökulmasta kuin pelkästään siitä fyysisestä suorituskyvystä ja se on tietysti mua tosi lähellä sydäntä ja iso intohimo ja kiinnostuksen kohde, niin aion myös niin kuin koittaa tuoda vähän näkemystä siihen sitten tässä kauden aikana. Vaihtopenkkien välissä huomaa kyllä varmasti sitä niin kuin tunnelmaa niissä aitioissa, miten vaikuttaa joku taklaus tai maali tai joku maalivahdin torjunta tai mitä sitä tunnelmaa varmasti siellä ja tunnetta siinä ja ehkä löytää sieltä sitten jotain taistelupareja pelien sisällä ja näin. Odotan mielenkiinnolla kyllä sitä. No miten esimerkiksi vaihtopaikassa penkki elää siinä tilanteessa ja sitten, että miten puolustuspeli itse varmaan sitä omaa roolia tuu peilaan, että itsellä oli semmoinen puolustavampi rooli aina ja yritän katsoa siitä sitten vähän antaa vinkkejä kuuntelijoille ja meillä on Tapsa ja Myydä tuossa mukana, niin saan itse asiassa pelata molempien kavereiden kanssa ja tunnen sille kaverit aika hyvinkin ja siellä on aika paljon puheliasta sorttia, varmasti juttua riittää ja tulee hyviä näkökulmia. Mä luulen, että meidän asiantuntijakolmikko siinä on aika paljon varmaan erilaista näkemystä, että pystytään sitä kautta tuomaan ehkä sit vähän laajempaa sisältöä noihin lähetyksiin. Uskon, että täydennetään sitä kautta hyvin toisiaan. Värikäs hyvä tiimi ja mä uskon, että meillä tulee hieno kausi yhdessä ja saadaan varmasti rakennettua mielenkiintoista ja erilaista sisältöä taas. No se muutos siitä hetkestä, kun mä oon lähtenyt, niin ei tätä niin kuin mun mielestä seurassa ole enää samaa muuta kuin muutamat ihmiset ja logo ja tietysti historia. Mutta kyllä tämä muuten on täysin erilainen paikka, missä mä nyt olen asiantuntijana. Tämä tuntuu niin kuin, että 6 vuotta on pitkä aika, mutta aika lyhyessä ajassa on saatu aikamoinen muutos aikaiseksi, niin kyllä tämä voidaan olla aika tyytyväisiä, mitä ollaan saatu aikaan. No aika lailla erilainen, mitä se oli mun aikana, että kaikilta osin aika paljon muuttunut ja ilme on tosi korkealla ja tavoitteet on aina korkealla. Että vaikka haastajina lähdetään, niin silti lähdetään aina kuitenkin voittaa. Ilves voittaa! Ilves voittaa! Ja se on Eemeli Suomi, joka iskee Ilveksen mukaan! Ääni kestää kyllä, sitä on treenattu nyt 8 kauden ajan. Että ei muuta kuin kiekko on maaliin, niin mä huudan kyllä. Ilves.com/plus-sivusto on päivittynyt tässä kesän aikana ja sitäkin pyritään toki kehittämään. Siitä tehdään vähän helpompi käyttää ja sieltä löytää kaikki haastattelut, kaikki sisältö, mitä me tehdään aina Ilves Insideista podcastiin saakka, joten kannattaa mennä tutustumaan ilves.com/plus. Sieltä löytyy kaikki Ilveksen audiovisuaalinen sisältö.